Tällä kertaa uudestaan testissä Suzuki RMZ2.5. Siitä saadaan mopo käyntiin ja sit mennään. Mä tykkään ajaa täällä Suzukilla. Tää on niin pehmeä. On niin paljon tasaisempi ajettava kuin Kawasaki. Toki tää on nelari 2.5 ja Kawasaki on 2-tahti 2.5. Tässäkin tuntuu, että löytyy sopiva vaihe helposti, että kun ajaa tällä kakkosella, niin tuntuisi olevan aika sopiva. Siinä meinas käy hassusti. Tässä on vaan tosi herkkä toi vaihdepolin, että vähänkin hipasee, niin se vaihtaa jo pienemmälle. No, se on ihan niinku mielettömästi vauhtia tällä pyörällä. Täytyy olla oikeesti aika varovainen, kun täällä vetää, että ei innostu liikaa. Yksi asia, mitä mä oon alkanut kiinnittää huomioon, on niinku hänen mopojen jalkatapit. Tässäkin on sellaista jalkatapit, että kyllä pysyy muuten kiinni. Ja se on ihan vaan hyvä. Joku voisi väittää, että on ihan liian pienellä vaihteella. Saattaa pitää paikkaansa. Kyllä se vaan niin on, että raskasta hommaa, mutta hyvä pyörä onneksi.